Minä olen Matti Riitakorpi ja toivotan sinut oikein paljon lämpimästi tervetulleeksi uuden ohjelmamme pariin. Täällä studiossa on mukana myös minun sidekick, jonka saatat tuntea hittiohjelmista, kuten Summeri 10 vuotta sitten. Johannes Molberi! Ei, kiva olla täällä. Mä itse asiassa <coughs> jön, mat... Johannes klassikkaa. <coughs> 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 Mutta nyt mennään ensimmäisen aiheemme pariin.